Tänään mulla on esitteillä erittäin mielenkiintoisen näköistä sähköpyörää. Nimittäin tää on EU-Bike K6F Pro sähköpyörä. Eli tässä on ekstra iso akku ja ulkonäkö on todella mielenkiintoisen näköinen. EU-Bike tosiaan lähetetään sähköpyörä mulle testiin, mutta siitä huolimatta niin tää video sisältää vaan mun omia rehellisiä mielipiteitä eikä mitään semmoista markkinointihöpöhöpöä. Mutta sulle tulee tämmönen videon kuvaukseen alennuskoodi, mikä on 5%, ja kun sä hyödynnät sitä, niin samalla sä tuet tätä mun kanavaa ja mä oon todella kiitollinen oikeasti siitä. Ja tässä videossa tutustutaan vähän tarkemmin tähän K6F Pro sähköpyörään ja aloitetaan saman tien ehkä tästä selkeimmästä asiasta, eli tää design. Tää on todella mielenkiintoisen näköinen, mutta tässä on ihan oikea funktiokin siihen, että miksi tää on niin erikoisen näköinen. Nimittäin tää on taitettava runko. Eli tässä keskellä on tämmönen, onko tää nyt sitten akseli, minkä varassa tää pyörä pystyy taittumaan kasaan, mikä mahdollistaa sen, että tämä mahtuu paljon pienempään tilaan ja sitten tosiaan se akun irrotus tapahtuu vaan silloin, kun tämä pyörä on taitettuna. Eli vähän semmoinen tietynlainen käytännöllinen haaste siinä tulee myös, mutta tämä taittuu niin hirveän helposti, eli täällä on tämmöinen ruuvi, mitä pitää ruuvata auki ja sitten sen jälkeen se pyörä lähtee taittumaan kasaan. Eli tämä tosiaan on niin kuin todella helppo myös taittaa, koska usein sähköpyörät, mitä pitää taittaa, niin on aika vaikeeta jopa se itse taittomekanismi, että se voi olla tosi jäykkä, niin tässä se ei ole se ongelma. Et sen takia mun mielestä on ihan kiva taittopyöräksi, että sitä on niinku helppo oikeasti myös taittaa ylipäätänsä. Ja sitten just, että jos sun tarvii irrottaa sitä akkua, niin se ei ole niinku semmoinen hirveän iso työ, vaan se on vähän ruuvata tota ja sitten saat sen akun sieltä irti. Mutta ennen kuin puhutaan akusta, niin jatketaan vähän tästä runkodesignista puhumista. Täällä on erittäin mielenkiintoista penkkiä. Täällä on glitteriväritystäkin löytyy täältä. Mutta okei, se ei ole niinku liikaa. Voi ehkä, mä en tiedä miten se kameran välityksellä näkyy, mutta täällä niinku omilla silmillä kun tuota katsoo, niin mun mielestä se on itse asiassa yllättävän hillitty. Vaikka on vaikea sanoa, että glitteri nyt ikinä olisi silleen hillitty välttämättä. Mutta mun mielestä tässä se oikeasti toimii. Ja se ehkä tavallaan tekee tosta niin kuin oikeasti vankasta rungosta vähän ehkä kevyemmän näköisen, että se ei ole niin kuin yksi iso massa vaan mikä siinä on, vaan sitä on vähän yritetty pehmentää sille, että ohjataan katsetta vähän muualle. Ja tää vankka runko nimenomaan tuo tähän kantokapasiteettia todella paljon, eli yhteensä 180 kilogrammaa tulee tälle rungolle, mikä on mun mielestä todella hyvä. Eli aika lailla melkein kaiken kokoiset kaverit pääsee tällä ajelemaan, ja täällähän on kuitenkin takana tämmönen kestävä tarakka. Mä en oikein nähnyt, siellä ei ole sivuilla ollut lueteltuna, että kuinka kestävä tää tarakka on, mutta siis niinku eihän tää, mä painan joku 65-70 kiloa, niin tää jaksaa muakin kantaa tässä, että mä veikkaan, että kyllä se on ihan kestävää tavaraa. Mutta tässä on hyvät tommoset kiinnityskohdat myös, eli sä voit siihen isoa koria tai jotain muuta semmoista laittaa, jos sua semmonen kiinnostaa. Penkki on osa tätä designia, tää jatkuu, tää mielenkiintoinen, mutta tää on oikeesti todella miellyttävä tää penkki. Mä yritän vähän näyttää teille, että miltä se oikeastaan edes näyttää, koska siis tässä on tämmöiset kunnon kurvit oikeesti, mutta sit kun sä istut siinä päällä, niin että tää penkki kyllä vie semmoista tietynlaista painetta, mikä voi tulla tonne Peffan niin kuin tonne luihin, niin tavallaan se jakaa sitä tosi hyvin. Eli täällä on itse asiassa äärimmäisen miellyttävää oikeasti ajella, niin mulla ei ollut mitään valittamista. Ja itse asiassa, kuten te varmaan näette, niin tässä on toi mun Karlan kiinnityskohta, koska mä oon käyttänyt tätä penkkiä tuossa mun toisessa sähköpyörässä, koska tää on ollut niin mukava penkki. Se on ainakin iso bonus tässä, eli jos sulla on niinku tärkeää se, että sähköpyörä on mukava heti paketista, niin tää on kyllä sitä. Ajomukavuus on tässä pyörässä oikeesti mun mielestä ihan, siis en mä tiedä milloin viimeksi mulla on oikeesti ollut semmoista sähköpyörää testissä, missä olisi näin mukava olla. No ehkä se lankeleisi X Black Knight, mutta tää on omalla tavallaan kyllä vielä mukavempi ajaa kuin se, koska tää on vähän semmonen enemmän, soveltuu myös tämmöiseen ehkä vähän vaikeampaankin maastoon, mihin se lankeleisi taas ei puolestaan sovi. Niin tää siis, tää penkki on oikeesti mulle ainakin todella mukava.
Mun mielestä se on tosi mukava olla tässä päällä. Ylipäätänsä tää ajoasento, mulla on vähän semmonen aavistuksen etukumara-asento, mutta en mä tiedä, mulla on tosi hyvä olla tässä päällä. Takajousitus, vaikka se nyt on tommonen ei-säädettävä, niin se kerrankin jopa tekee jotain siellä, eli se kyllä ihan niinku liikkuu siellä sen 20 milliä, mitä sillä on, sitä joustoa siinä. Mutta edestä on kuitenkin löytyy tämmönen säädettävä 100 mm jousitus ja siitä saa säädettyä kompressio ja preloadia, eli nimenomaan soveltumaan siihen sun omaan painoon, niin se on kyllä ehdottomasti kiva, että ne on kuitenkin päättänyt laittaa semmoista tää, koska kyllä mä sitä olettaisin tässä hintaluokassa, että aletaan saamaan sitä säädettävää joustusta nimenomaan. Ja kuten mä tuossa viittasinkin, niin akkuhan löytyy siis tosiaan tästä keskeltä. Ja tää on 48 voltin 25 amperitunnin kokoinen akku. Ja se tarkoittaa siis 1170 wattituntia akkukapasiteettia. Ja siinä on mukana, muistaakseni se oli 3 ampeerin laturi, eli ihan jees. Mutta toki ottaen huomioon tuota akun kokoa, niin latausaika on kyllä vähän hitaamman puoleinen ehdottomasti. Mä toivoisin, että näihin nyt keksittäisiin jonkinasteinen ratkaisu, koska niin kun latausajat alkaa olla jo, se on kiva, että akun koko nousee pikkuhiljaa, mutta nyt kun aletaan pääsee jo sinne aika isoihin akkukapasiteettikokoihin, niin alkaa latausajat vähän jäämään liian pitkiksi mun mielestä. Eli mä toivoisin edelleen, että päästäisiin sinne 4 tuntiin, 3 tuntiin suurin piirtein. Jos me vähän hiljennetään sitä vauhtia siihen 25 km tunnissa, niin mä uskoisin, että semmonen 100 kilometrin toimintasade tällä sähköpyörällä olisi helposti saavutettavissa. Helposti tarkoitan siis, että aloittaisi jollain keskiavustuksella polkien tässä mukana. Mutta jos sä haluat vähän isompaa avustusta, haluat tehdä melkein minimaalisen työn, niin kyllä mä uskon, että silloin toimintasadetta voit silti olettaa jopa noin 70 kilometriä. Se kuulostaa mulle ainakin ihan semmoiselta, mitä mä voisin täältä olettaa. Ja toimintasäteeseenhän vaikuttaa todella paljon toi moottorin teho. Ja okei, mä olen oikeasti aika yllättynyt, että siis ne on päättänyt laittaa tähän niinkin tehokkaan moottorin. Että tässä on niin kuin, tää on jännä, koska yleensä voisi ajatella, että tämmöiset hyvin erikoisen näköiset sähköpyörät ei välttämättä ehkä ole niin välttämättä käytännöllisiä. Että niissä voi olla sitten vähän just jotain heikompia speksejä, mutta tässä on niinku oikeasti yllättävänkin kattavasti laitettu kaikki. Nimittäin tää on 250 wattin moottori. Okei? Eli se tarkoittaa sitä, että tämä nyt ei siis tarvi mitään tieliikennevakuutusta tai mitään muuta semmoista, mutta täältä tulee 1500 wattia kuitenkin piikkitehoa ja 89 newtonmetriä vääntöä. Niin siis toihan on todella tehokas. Ja varsinkin kun se on paritettu vielä hyvällä vaihteistolla, tai no niin, tässä budjettihintaluokassa, niin Altus Shimanolta tarjoilee meille 8 vaihdetta, mutta välityksetkin on siis mun mielestä erinomaiset tämmöiseen pyörään, nyt yleensä me ollaan nähty paljon enemmän rajattuja, niin on tosi siistiä nähdä, että me aletaan näkee paljon isompaa vaihdevälejä tonne, mikä tarkoittaa sitä, että täällä voisi varmasti mennä paljon jyrkempiä ylämäkiä ylös, mitä monilla muilla tämmöisillä hyvin vastaavilla sähköpyörillä pääsee, niin siitä ehdottomasti plussaa kyllä. Ja nyt me ollaan niinku tavallaan saatu myös 1 vaihde enemmän, kuin yleensä ollaan nähty 7 vaihetta, niin nyt meillä on niinku 8. Mä tykkään kyllä nyt tästä vaihteistosta, tää on oikeasti niin merkittävästi paljon parempi, että siis voi polkea paljon hitaampia nopeuksia. Usein noissa on ollut vähän se, että vaikka on iso eturatas tuolla, niin sitten ei oikein pääse polkeen tavallaan semmosia hitaampia vauhteja sitten sen takia, kun tuo vaihteisto on ollut sen verran rajoittunut. Niin nyt tää on semmonen, mä laitoin nyt avustuksen pois päältä, koska tää linkoo mut heti eteenpäin, niin mä pystyn pyöräilemään täällä 8 kilsaa tunnissa ja jopa hitaamminkin, niin se on silleen tosi kiva, että teoriassa nyt jos sulla joskus loppuu se akku kesken, niin sä pystyt polkemaan tällä ihan helposti, jos jalkavoimatkin alkaa hiipua, niin se on ihan kiva, että voi myös mennä tämmöisellä agenttimoodilla niin sanotusti. Vaihteet kuitenkin menee sen verran korkealle, että sä pystyt oikeasti polkea suurin piirtein tossa 35-40 välilläkin jopa, jos sä haluat ajaa sit vähän kovempaa. Tuolta asetuksista sen saa tosiaan nopeusrajoituksen asetettua pois, jos sä haluut. Eli painamalla plussaa ja miinusta pohjassa
tuosta power-näppäimestä, niin sä pääset vaihtaa tuota asetusta. Eli sitten P08 asetuksessa niin pääsee säätämään noita kilometrejä tunnissa. Eli mulla on se nyt säädetty 60, mutta vakiona se kulkee tosiaan sen 25 kilometriä tunnissa, eli sen voi siitä. Ja sitten tuossa oli vielä toi, että saa ton peukalokaasun toimimaan, se ei ole vakiona siis laitettu päälle, niin P010 asetuksesta, niin laita se kakkoseen, niin silloin toimii se polinavustus ja toi peukalokaasu. Jos se on P01 tai toi 01 asetuksessa, niin silloin toimii vaan peukalokaasu eikä sitten toi polin avustus ollenkaan. Polin avustuksesta nyt vähän mietteitä, niin tosiaan toi on nyt semmonen nopeussensorillinen versio, niin toi nyt ei ole mikään semmonen eihän nopeussensorit ole silleen avustustasoiltaan mitenkään hirveän hyviä, mutta siihen kyllä kans on semmonen, että jos sä siihen totut, niin mun mielestä siinä ei ole silleen mitään vikaa varsinaisesti. Toki olisihan se nykyään kiva tässä hintaluokassa alkaa jo näkee niitä vääntösensorillisiakin malleja. Eli mä toivoisin ehdottomasti, että myös EU-Bike tekisi sen päätöksen, että ne vois ottaa sitten ton vääntösensorillisen version vaikka tähän saataville esimerkiksi. Puhutaan peukalokaasusta. Eli tää on nyt erilainen peukalokaasu, mitä mulla on itse asiassa aikaisemmin ollut muissa sähköpyörissä testissä. Niin mä en oo aikaisemmin kokeillut tämmöstä. Mä oon nähnyt kyllä AliExpressistä, että tämmösiä on saatavilla. Mutta joo, ei oo ihan se, mitä mä niin hirveästi peukalokaasuista tykkään. Tässä on just se, että jos näette, että jos mä yritän pitää tätä niinku paikoillaan, niin joka ikinen töyssy vähän niinku osuu siihen, että mun niinku käsi tärisee. Et sitä on vähän vaikea niinku silleen moderoida välttämättä. Ja tää on vähän herkkä kans reagoimaan niihin. Niitä asetuksia saa vähän säädettyä tuolta, että onko se niinku kuinka herkkä, mutta silti vaikka niitä vähän säätelisi, niin ei toi ihan hirveän hyväksi toi peukalokaasu silti muutu. Nyt kun tää sähköpyörä on rajoittamattomana, me ollaan täällä suljetulla tiellä, niin lähdetään vähän veteleen. Niin mä näytän teille vähän oikeesti. Tää on 250 wattin moottoriksi. Tää on aika insane, kun aletaan miettiä, että 1500 wattia piikkitehoa. Se ottaa sieltä oman aikansa, että se sieltä lähtee niinku, pääsee tonne yli 35 kilometrin tunnissa. Mut kyllä tää aika villi peli on. Ja säädettävä jousitus ajaa asiansa ehdottomasti. Jarrut toimii. Ja lähdetään vielä vähän lisää kruisailee. Isoin vaihde silmää. Pistetään polkien. Ja kyllä 40 mittarissa. Ja vitsis. Ja kyllä se hyvin kulkee. Eli ehdottomasti se, että tää moottori myös pystyy tämmöisiin kovempiinkin nopeuksiin, on tosi siistiä. Et jos sulla riittää tämmösiä niinku ajettavia reittejä, niin ihmeessä käy vetää semmosia tämmöstä. Ja toi säädettävä jousitus tuntuu aivan hyvin asiaansa. Ja jarrutuksen hoitaa puolestaan tämmöiset Logan-nimiset jarrut. Nämä näyttää niinku perus Tektron kopiojarruilta aika lailla. Tää koko jarrupesäke, mikä tää nyt tässä on, niin muistuttaa hyvin paljon Tektroja, mitä mä veikkaan, että ne on, että varmaan käy Tektron palat sinne ihan hyvin. Eli nämä on 180 mm. Tossa kun mitä mä nyt on jarrutellut, niin erittäin hyvin toimii. Ei oo silleen mitään kommentoitavaa oikein niistä, että ne toimii hyvin. Mainitaan samalla nyt nämä lokasuojatkin. Tosiaan, eli siinä on tämmöistä kovamuovia. Ehkä aavistuksen olisin toivonut pidempää etulokasuojaa tonne justi, että jos se vähän jatkuisi tonne alaspäin, niin ei sit lentäisi sun kengillekään oikeastaan mitään. Ja sitten löytyy hyvät etu- ja takavalo. Tässä on ihan kiva, kun tää etuvalo on niinku tavallaan koko ajan päällä. Et siinä on semmoinen niinku running light vaan, niin se
mun mielestä se näyttää siistiltä ja sit ylipäätänsä se, että muut ihmiset näkee sut paljon helpommin, niin se on aina ihan kiva, koska aika harvoin itse asiassa ollaan nähty semmoista niinku running lightia. Ja näihin renkaisiin on laitettu tämmönen heijastuspinta, mikä mahdollistaa tavallaan sen, että ihmisten pitäisi nähdä sut vähän sitten pimeämmilläkin säillä. Mun mielestä on tosi kiva, taas aika hienoa, jos me nähtäisiin, niin kuin, että firmat oikeasti laittaisi tämmöisiä renkaita, missä on oikeasti näitä heijastimia, koska mun mielestä siinä on just se, että kovin usein ehkä ihmiset haluaa ottaa ne rumat normaalit heijastimet tuolta pois, niin olisi kiva, että se olisi siinä suoraan renkaassa, niin sitten se ei niin näytä niin kovin ikävältä. Mun mielestä on ihan kiva, jopa näyttää Design Choiceilta, niin se on tavallaan toimii mun mielestä ihan kivasti tässä. Ja nämä kumit ylipäätänsä, siis nämä on 20 tuuman, 4 tuumaa leveät renkaat, mutta kuvio kyllä on, ja siis mitä mä tuossa nyt ajelin, niin siis kyllä siinä on niinku hyvin pitoa. Tää antaa itsestään ainakin semmoista kuvaa, että kyllä täällä voisi ihan niinku jotain kivoja polkujakin mennä ajelemaan ehdottomasti. Ja varsinkin ottaen huomioon sen akkukapasiteetti, koon ja toimintasäteen, niin kyllä täällä varmaan voisi mennä aika pitkiäkin matkoja siellä. Tää on ehkä tälleen lähimpänä tämmöistä polkua, mitä mulla täällä lähellä on. Tää on aika huonossa kunnossa, tätä ei silleen niinku ylläpidetä varsinaisesti, mutta kuitenkin saatte vähän käsitystä, että soveltuuko tää tämmönen sähköpyörä tämmöisellä polulla ajeluun. Että tää nyt on vähän tämmöistä huonompaa, niin silloinhan se on hyvä demonstroida nimenomaan siinä, että jos tää soveltuu tänne, niin luulisin, että soveltuu sitten paremmillekin poluille. Että kyllä tää ainakin tuntuu hyvältä. Eli nimenomaan, kun on vääntää silleen hyvin, niin pelkästään peukalokaasullakin päästään tämmösiä jyrkkiä maastopätkiäkin ihan helposti ylös. Ja sit jos sä haluat sinne vielä nimenomaan laittaa sitä omaa polkuvoimaa, niin sekin onnistuu. Toi on kyllä kivan pehmeä oikeesti toi joustus, sen saa säädettyä justiin, niin mä kyllä tykkään oikeesti. Että tommonen pieni hyppiminenkin tuntuu ihan hyvältä, ja toi runko on sen verran vankka, niin ei mulla ole mitään semmoista pelkoa, että sille kävis mitään noista. Joten tämmönen siis on K6F Pro EU-bikeilta. Erittäin mielenkiintoinen sähköpyörä mun mielestä. Mä oon nähnyt tästä aikaisemmin tosiaan niinku videoita ja mä olin siellä niinku, että mitä tossa niinku tapahtuu, tää on niin erikoisen näköinen. Mä en tiedä justiin, että se on aina vähän vaikea sanoa, että miten asiat välittyy siellä kameran välityksellä, mutta niinku omillekin silmillä nyt on tosi erikoisen näköinen. Mä tiedän, että ihmisiä on niitä, jotka oikeasti tykkää hakea semmoista vähän uniikimpaa tyyliä, niin sen takia mä ajattelin, että voi olla hauska tavallaan esitellä teille tää sähköpyörä, koska mä en ole nähnyt kyllä niinku perustieliikenteessä mitään tämmöistä samanlaista, niin on mun mielestä todella siistiä. Tavallaan kuitenkin yleiseltä komponenttilaadultaan mun mielestä tää vaikuttaa hyvältä hintalaatusuhteelta, että jos sua kiinnostaa tämmönen ostaa, niin käy ihmeessä hyödyntämässä sitä alennuskoodia, minkä sä saat sinne. Ja kiitos sulle, että sä oot kattonut tämän videon, ja kiitos EU-Bikeille, että ne on lähettänyt tämän sähköpyörän mulle testiin.